Henkinen kuntouttaminen auttaa koko ihmiskuntaa ja purkaa omaa karmaa. Tänään paljastan teille taikavoimani. Sellaiset taikavoimat, jotka kuka tahansa voi ottaa käyttöön niin kauan kuin pysyy positiivisen puolella. Pimeyden voimille ja mustalle magialle emme nyt lotkauta korviamme. Viimeistään tässä maailman tilanteessa on aika ottaa oma valomiekka esiin ja valaista tietä pimeydessä. Miekkaahan voi aina käyttää sotimiseen, toisten satuttamiseen sanoilla tai sitten hyvän puolesta, ilman minkäänlaista veren vuodatusta. Hengen vuodatuksesta sen sijaan pikemminkin on kyse. Henkinen valo meissä. Oletko koskaan miettinyt, mitä sanonta valo tulee Pohjolasta tai Pohjolan valo oikein tarkoittaa? Sehän kuulostaa pelkältä korulauselta tai luonnon ilmiöltä, mutta termin takana on nimenomaan meidän suomalaisten mahdollisuus ottaa henkiset voimat käyttöön koko ihmiskunnan hyväksi. Totta kai suomalainen sisu on meille tuttua ja pidämme itseämme vaatimattomalla tavalla parhaana kansana, mutta ehkä meissä on vielä muutakin piilevää voimaa, joka olisi syytä ottaa jo käyttöön. Itse tutustuin tähän henkiseen voimavaraan vuoden 2014-2015 tienoilla, kun kuulin ekaa kertaa Esko Jalkasen opeista. Olin silloin Feng Shui-kurssilla ja opettelimme käyttämään heiluria, työkalua, joka antaa vastauksia näkymättömän maailman puolelta. Siihen aikaan mieleni kaipasi rauhaa, kehoni kaipasi terveyttä ja sieluni kaipasi mystiikkaa ja ikuista totuutta. Myös lompakkoni kaipasi täytettä. Olin Feng Shui-kurssilla, koska ajattelin, että Feng Shui tuo minulle kaikkea sitä yllin kyllin. Mutta samalla minut pudotettiinkin sellaiseen henkisen kasvun ja kehityksen kaninkoloon, etten ole sieltä vielä osannut kiivetä pois. Eikä ole tarkoituskaan. Näkymätön maailma otti minua kädestä kiinni ja alkoi johdattaa sinne, minne minun oli tarkoitus astella. Minua heräteltiin auttajaksi, vaikka halusinkin auttaa vain itseäni pois fyysisestä kivusta ja henkisestä särystä. Puhtaampaa energiaa kotiin ja kehoon. Innostuin aluksi etenkin kotien energiapuhdistamisesta ja rauhoittamien vainajien karkottamisesta. Tutkin, onko minunkin kotonani levottomia henkiä, haitallista maasäteilyä tai mustaa energiaa. Puolalaisten naapurien mukana kotiimme olikin tupsahtanut ulkomaalaisia vainajia, jotka piti lähettää matkoihinsa. Pikkuhiljaa astuin isompiin saappaisiin ja liityin pian Eskosiin, jossa pääsin tekemään henkistä ryhmäkuntoutusta koko luomakunnan hyväksi. Minua kiehtoi ajatus siitä, että voisin todella vaikuttaa asioihin pelkillä henkisillä käskyillä. Eikä tarvitsisi lähteä politiikan pelikentille pelaamaan ikuisia valtapelejä. Kun minä lausuisin nuo kirjoihin tarkkaan kirjatut sanat, ihmeitä alkaisi tapahtua. Jumiin jääneet vainajat pääsisivät vihdoin eteenpäin. Kotien, sairautta ja eripuraa aiheuttavat ongelmaenergiat alkaisivat asettua. Ja moniin terveysongelmiin löytyisi syy. Joskus jopa monen elämän takaa. Etenkin karma ja kaikki menneisiin elämiin liittyvä alkoi todella kiehtoa. Ja jos saisin tietää, mitä olen aiemmin tehnyt ja kokenut, saattaisin vihdoin ymmärtää, mitä minun oli tässä elämässä tarkoitus tehdä. Tuntui, että nyt olin elämän salaisuuksien ja syvimpien merkitysten alkulähteeltä juomassa. Graalin malja oli löytynyt, ja sitä ojennettiin minua kohti. Tarvitaan oikea ajoitus ja ennen kaikkea lupa. Kuten innostuessa yleensä käy, siitä haluaa kertoa kaikille. Aloinkin kerran kirjoittaa seikkaperäistä blogitekstiä yliaistillisista tutkimuksista. Eli kuinka olimme taas kuntoutusryhmässä pistäneet piruja pakettiin ja ikuiselle taivasmatkalle. Tapahtui seuraavaa.
Blogiteksti värjäytyi mustaksi. Se muuttui ensin täysin itsestään englanniksi. Ja kun ihmettelin, miten saan sen käännettyä takaisin suomeksi, koko teksti hävisi kuin intiimi ilmavirtaus Saharaan. Minut oli vaiennettu. Tekstini oli sensuroitu. Ymmärsin, että aika ei ole oikea. Minulla ei ollut lupaa julkaista tällaista tietoa. Vielä. Annoin asian siis olla. Minun tahtoni julkaista blogiteksti ei ollut linjassa korkeamman tahdon kanssa. Sormeni oli liian isossa piirakassa. Mutta ehkä aika alkaa olla kypsä nyt. Jos tämä teksti ei muutu yhtäkkiä arabiaksi ja häviä eetteritasolle, niin on aika värvätä mukaan lisää auttajia. Ehkä maailmantila on nyt jo sen verran kriittinen, että henkisiä kuntouttajia tarvitaan lisää. Valon on aika nousta Pohjolasta. Henkiset valomiekat on siis syytä kirkastaa ja ottaa esille. Pyydä apua, ja apua on tulossa. On syytä ymmärtää, että me ihmiset olemme kuitenkin pelkästään välikäsiä. Kun me pyydämme, taivas toteuttaa. Mutta vain, jos se on kaikkien tahojen korkeimmaksi parhaaksi. Meidän on tarkoitus laittaa oma ego naulakkoon ja hyväksyä se, että henkinen kuntouttaminen tapahtuu aina korkeampien auttajien toimesta. Emme voi tietää, mitä alkaa tapahtua, kun pyyntö on esitetty. Se ei ole enää meidän käsissämme. Näkymätön maailma vie pyynnöt perille niin kuin on tarpeen ja sallittu, ja käynnistää laajat toimet tilanteen korjaamiseksi. Helpotus voi tapahtua hetkessä, tai se voi viedä kauankin. Ihmisten omat karmavelat muun muassa määrittävät sen, voiko jokin tilanne raueta ennen aikojaan, vai pitääkö karmakakkua istua juuri se sovittu määrä. Mitä kaikkea henkisillä pyynnöillä ja käskyillä sitten voi tehdä? Viime vuosina on tapahtunut niin paljon, että kuntoutustyö on keskittynyt sotiin, sairauksiin, luonnon mullistuksiin ja kaikenlaiseen inhimilliseen hätään ja sen helpottamiseen. Tehtävät ovat kasvaneet painoarvoltaan, koska maailma on kriisissä. Yksittäiset kuntouttajat voivat tehdä pienempiä kuntoutustehtäviä yksin kotonaan, mutta yhdessä keskitytään putsaamaan koko ihmiskunnan karmaa. Ja siinä sitä onkin muuten putsaamista. Mutta niin kauan kuin on kuntouttajia, on myös toivoa. Ajattele siis, mitä kaikkea sinäkin voisit saada aikaan, jos alkaisit tehdä henkistä kuntoutustyötä. Voisit helpottaa koko maailman tuskaa ja karmataakkaa. Ja siinä sivussa tienaisit positiivista taskurahaa omalle karmatilillesi. Sehän saattaisi jopa pompsahtaa positiivisen karman puolelle. Ja kun vilpittömästi pyytää, on todellakin mahdollista saada iso tujaus apua. Eikä pelkästään itselle, vaan myös muille, niin tutuille, omille perheenjäsenille kuin tuntemattomillekin. Voin kertoa, että tuntuu upealta, kun myöhemmin kuulee, miten omalla kuntoutuspyynnöllä on ollut jollekin konkreettista apua. Ja fyysinen tai henkinen pinne on helpottanut. Nähdään hengen ja tiedon messuilla. Ensi viikolla on jälleen hengen ja tiedon messut Helsingissä, ja siellähän ovat suorastaan kaikki. Messuilta löydät ainakin Esko Jalkanen Luonnonvoimat-yhdistyksen kuntoutuspisteen, jossa muun muassa bioenergiasi voidaan mitata varvun avulla. Näihin ilmaisiin mittauksiin on aina pitkä jono, eikä mikään ihme. Seppo Tanhua puolestaan luennoi messuilla kiehtovasta aiheesta planeettavoimien pimeys ja valo. Minä itsekin olen tulossa messuille ensimmäistä kertaa ikinä puhumaan aiheesta, miten minusta tuli kosminen kohtaaja, henkinen tieni, kaksoisliekin ja sielunsukulaisten kautta. Pohdiskelen siis karmallista polkuani ihmissuhteiden valossa. Tervetuloa siis mukaan niin hengen ja tiedon messuille kuin henkiseksi kuntouttajaksi. Laitetaan hyvä energia kiertämään kaikkien eduksi.